Energyn aamupojat. Hän on lääkäri, kirjailija, luennoitsija ja ufologi. Hän on huolestunut mikrosiruruiskutuksista. Hän on irtautunut ruumiistaan. Hän chattailee ufojen kanssa ahkerasti. Hän on Rauni-Leena Luukkanen Kilde. Tervetuloa Energyn aamupoikien haastatteluun. Äärimmäisen mielenkiintoinen henkilö, Rauni-Leena Luukkanen Kilde. Tervetuloa. Kiitoksia. Mielenkiintoista, siis puhutaan UFO-asioista. Nämä on hirveän kiinnostavia asioita. Me ei niistä Renneen ja Ullan kanssa tiedetä juuri mitään, mutta sen takiahan te olette täällä tänään kertomassa. Kerro vähän itsestäsi, kuka olet ja miten olet päätynyt näiden asioiden äärelle? No nykyisin asun Norjassa, mutta olen asunut 8 eri maassa ja puhun 6 kieltä. Minulla on 3 lääketieteen spesialiteettia ja olen ollut muun muassa Lapin lääninlääkäri. Olen jopa vikarierannut Suomessa silloin, kun oli lääkintöhallitus, niin pääjohtaja ja ollut silloin osastopäällikkönä siellä. Olen ollut WHO:n Suomen edustajana trooppisten tautien, Lapin lääninlääkärin, siis trooppisten tautien niin kuin kokouksissa. Paljon ja löytyy kaikkea. Ja todella nyt olen kansainvälinen bestseller-kirjailija. 7. kirja on juuri nyt valmistunut, ei ole vielä painettu. All right. Tässähän oli pientä ilmeisesti tämmöistä jonkunnäköistä häirintää, kun olitte tulossa tänne meidän haastatteluun. Kerro mitä tapahtuu? Sä et ensinnäkään saanut esimerkiksi Ullaan yhteyttä lainkaan. No, tämä on ihan tyypillistä. Mä kerron semmoisista asioista, joissa Skandinaviassa uskalla väittää, ei kukaan uskalla kertoa. Ei varsinkaan, jos on lääkäri koulutukseltaan. Nyt ollaan paikassa, missä uskaltaa kertoa mitä vaan. Se on hieno homma, että tämmöinenkin löytyy, mutta ne on tiedustelupalvelut. Länsimaiset tiedustelupalvelut ensisijaisesti, jotka varsinkin Norjassa ovat täysin CIA:n niin kuin kontrollissa. Ne eivät halua, että ihmiset saavat tietoja ulkoavaruudesta, meidän kontakteistamme esimerkiksi. Mä olin nyt viime huhtikuussa Amsterdamissa Secret Space Program -seminaarissa, jossa maailman huiput esiintyivät, ja siellä tuli myös muassa ilmi se, että me lennämme, siis me, kun sanon me, niin tarkoitan maanpäällisiä ihmisiä, yleensä amerikkalaisia, mutta myös venäläisiä, niin me lennämme jatkuvasti Kuuhun, me lennämme jatkuvasti Marsiin, me lennämme jatkuvasti Saturnukseen, ja meillä on vaihto-oppilasohjelma planeetta Arcturuksen kanssa, josta Steven Spielberg aikanaan teki jopa filmin, että Encounters of the Third Kind. Mm-hmm. Ihmiset eivät tiedä mitään näistä, ja ne viralliset totta kai ne heti eli kielletään. NASAn lainausmerkeissä lempinimi onkin, että never a straight answer, koska NASA kertoo koko ajan virheellistä. Kun mä viimeksi olin Suomessa muutamia kuukausia sitten, niin mä avasin Ilta-Sanomat. 2 sivua oli, että NASA ilmoittaa, että vuonna 2034-2035 me menemme sitten Marsiin. Mä kerta kaikkiaan nielasin, koska mä oon itse nähnyt sen filmin, joka 1992, 22. päivä 5. näytettiin videona, kun amerikkalaiset ensimmäisen kerran landasivat Marsiin punaiselle planeetalle. Hurjia väitteitä. Planeetta Arcturus, ja siis sieltä tulee tänne porukkaa, ja meitä on jo siellä. Siis puhuit tämmöistä vaihto-oppilasohjelmasta. Kerro tästä lisää. Mä en tiedä tarkempaa muuta kuin, että katsokaa se Spielbergin filmi. Siinä se filmi päättyy siihen, että me maan ihmiset tulemme sieltä takaisin, ja sitten lähetetään sinne päin. Ja yksi mikä on ihmeellistä, että siellä ei, kun me olemme ulkoavaruudessa, niin aika jotenkin muuttuu. Me emme vanhene. Oho. Eli voi mennä vaikka vuosia ja me olemme hirveän nuoren näköisiä edelleen. Ja kuitenkin esimerkiksi kun 5 vuorokautta oli eräs kaveri poissa tältä planeetalta, niin sen parta oli kasvanut. Oho. Ja sehän nyt ei 5 vuorokaudessa kasva. Nämä asiat on hyvin kummallisia. Energyn aamupojat. Energyn aamupojat. Rauni-Leena, sanoit, että meitä valvotaan ja hallitaan, ja ootkin sanonut, että yksi näistä syistä on, tai miten meitä voidaan valvoa, on tämä mikrosirujen asettaminen meihin. Kerro tästä vähän lisää. No kyllä, ja valitettavasti ne asetetaan nykyisin kaikissa rokotuksissa. Okay. Joka tarkoittaa sitä, että ne on niin pieniä nyt, että ne on 2 mikromilliä, kun hiuksen läpimitta on 50 mikromilliä. Niitä on asetettu virallisesti 50-luvulta alkaen, CIA lähinnä sekä hampaisiin että aivoihin tai mihin tahansa, mutta tänä päivänä ihminen voi saada mikrosirun kättelyssä. Eli jos mulla on pieni mikrosiru ja mä haluan
kätellä sua, niin se menee suoraan ihon läpi ja sitä ei voida enää poistaa. Mutta jos halutaan todistaa, että ihmisellä on mikrosiru, niin siitä otetaan MRI, röntgen tai sitten ortopanttomografi, joka otetaan tästä hampaistosta ja päästä. Ja silloin se saa antaa signaalin. Eli se kuuluu, juu, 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 tulee tämmöinen. Siis päästä tulee ääni. Oho. Ja silloin sä voit todistaa, että nyt se on. Ja silloin sä kysyt, kuka sen on asentanut. Ja tähän tulee kysymys sitten, kun nyt Norjassa on tämä Breivik-asia hyvin aktuelli. 22.7. kaikki tietää tämän tragedian, mutta hyvin harva tietää taustoja. Se ei missään tapauksessa ollut yksinäinen mielisairas. Kaksi psykiatriahan sanoo, että hän on paranoidiskitsofreeni, antaneet 2 pinnaa 100. Jos sulla olisi 2 psykiatrista pinnaa 100, niin silloin sä et pysty edes kengänauhoja sitomaan. Ja se on hyvin älykäs kaveri. Mm. Se on aivan selvää, että hän on tämmöinen koe, joka pistettiin tekemään tämä. Mutta toistaiseksi ei haluta saada näitä. Mäkin olen yrittänyt viranomaisille antaa tietoja, että pankaa se vaan MR-röntgeniin tai ortopanttomografiaan. Silloin saatte todisteet. Mutta silloin tulee kysymys, kuka mikrochippasi hänet, kuka ohjasi hänet murhaamaan ja kuka poliittisesti on vastuussa. Silloin mennään niin korkealle, että silloin alkaa polttaa. Ja tässä asiassa niin kuin aika järkyttävä asia, nimittäin tuo European Times Net 25.7. kirjoitti, että Jens Stoltenberg, pääministeri Norjassa, oli soittanut Putinille Venäjälle ja pyytänyt, begged tätä estämään tämän kaksivaiheisen tragedian, joka tuli sitten perjantaina ja tämä puhelinsoitto tuli keskiviikkona. Ja taustalla oli se, että hän oli saanut tiedot sotilastiedustelun kautta ja siinä oli jollain tavalla ilmeisesti Norjan sotilaiset tahot mukana. Eli se viittasi hyvin pitkälti tämmöistä false flag-operaatioon. Nyt sitten joka ikinen päivä massatiedotusvälineet Norjassa siitä lähtien on jo 1,5 vuotta niin kuin kertonut, ja nyt alkaa niin kuin vähän löysätä, miksi poliisi niin hidasteli. Miksi poliisi kieltäytyi Oslossa, kun isä soitti, että poika on soittanut Uuttojen saarelta ja että siellä ammutaan, niin poliisi ei ota vastaan, sanoi, että pojan pitää soittaa itse. Miksi poliisi otti pienen kumiveneen, jonne ahtautuu 10-11 miestä ja sitten se kumivene tietysti sippasi keskellä merta ja turistiveneet sitten veine. Miksi todistajat on sanonut, että oli useampia kuin yksi, et cetera. Siellä on hyvin paljon kysymyksiä, jotka ehkä tulevat jonain päivänä ilmi. Toivottavasti. Eli, siis nämä siis mikrosiruilla siis voidaan ottaa siis ihmisiä konkreettisesti niin kuin haltuun ja laittaa ne tekemään asioita ikään kuin, jos ei vasten tahtoa, niin ohjelmoida heidän mielensä siis niin kuin sellaisen tilaan, että tekee tällaisia asioita. Kyllä, ja vastoin tahtoaan. Siis se ihminen, jolla on mikrosiru, pystytään ohjelmoimaan eri tavoilla, määrätyllä frekvensseillä, siis kyse on siitä, mitä on olla ihminen. Nimittäin me kaikki fiksoidutaan ruumiiseen. Tuossa on nyt delfiini ja koira, kissa ja mies ja nainen, lapsi. Meidän pitäisi fiksoitua siihen energiaan, sillä medisiinisesti mehän olemme energiaolento. Nimenomaan, koska ruumista noin 70% on vettä. Me unohdamme sen. Se on vetskaa, verta ja sappia ja kaikkia limaa. Ja sitten 87% aivoista on vettä. Siis mikä pitää meitä kasassa, niin sehän on energia. Me ollaan magneettinen kenttä, ja jokaiseen kenttään hän voi ulkopuolelta vaikuttaa. Ja jokainen meidän tavallinen, mikä tahansa tunne, niin silloin on määrätty frekvenssi. Jos sä oot iloinen, se on erilainen. Jos sä oot surullinen, se on erilainen. Niillä on frekvenssi jopa itsemurhaan. Eli ne pystyy täydellisesti hallitsemaan sen. Siitä ihmisestä tulee biologinen robotti, ja jo 30 vuotta sitten, 70-luvulla, niin New York Times kirjoitti 30 artikkelia tästä asiasta, mutta eihän Suomessa kerrota tästä, ei mitään. Ei kukaan tiedä. Ketkä tämän takana nyt siis on? Tiedustelupalvelut numero 1 tekee sen likaisen työn, mutta kuka on takana, niin sehän on tämä globaalinen järjestelmä, joka hallitsee maapalloa. Siis ei mikään presidentti tai pääministeri tai parlamentti hallitse omaa maata, se on vaan kulissi. Puhutaan siis tässä tämmöistä niin kuin illuminaati. Esimerkiksi. Mutta kuuluuko tähän jotenkin nyt sitten UFOt mukaan, siis jos me ollaan saatu teknologiaa ja tietoa ulkoavaruudesta jo aikoja sitten, niin onko tämä salaliitto ulkoavaruuden olijoiden kanssa niin kuin maanpäällisten ihmisten kanssa, vai onko tämä meidän oma niin kuin keinomme itsemme vastaan tavallaan?
miten nämä kaksi? Mä oon sitä mieltä, että me ollaan todellakin saatu ulkoavaruudesta tietoa, koska esimerkiksi kun UFOt on crashannut, siis aidot, on olemassa aitoja avaruusaluksia, jotka tulee muualta, ja sitten on olemassa amerikkalaisten ja venäläisten tekemiä, ja yksikään meistä täällä olevista ei pysty sanoa, mikä on ero, koska ne on hyvin samantapaisia. Ne pysähtyy ilmaan, ja tutkassa niitä ei näy, ja ne voi nostaa sut ilmaan ja muuta tämmöistä. Mutta se kaikki negatiivisuus, joka tulee, niin se ei tule ulkoavaruudesta, se tulee meistä ihmistä itsestä. Okay. Energin aamupojat. Energin aamupojat. Elina, sulla oli kysymys esittää. No joo, tuossa aikaisemmin kun puhuttiin näistä mikrosiruista ja rokotuksista, niin mua kiinnostaisi tietää se, että minkä takia sikainfluenssarokotetta testattiin suomalaislapsilla. Siellä oli muistaakseni, oliko se hollantilaiset aikuiset ihmiset ja suomalaiset pienet lapset. Minkä takia rokotetta testataan lapsilla? Nythän tiedetään, että sikainfluenssarokotte sitten aiheutti narkolepsiaa suomalaislapsilla. Muun muassa narkolepsiaa, se aiheutti abortteja Kanadassa niin, että Kanada veti 170 000 annosta pois ja muuta. Ei se pelkästään suomalaisilla ja hollantilaisilla testattu, mutta WHOlla on ollut kautta vuosikymmenien tapana testata erilaisia rokotuksia suomalaisilla, koska me olemme entistä tsaarikansaa, me olemme tottelevaisia. Kun viranomaiset sanoo, että nyt rokotetaan, niin 9% suomalaiset menee rokotuksiin, mutta näinhän ei tapahdu. Esimerkiksi Sveitsissä ei kukaan ottanut rokotetta. Eli meidän attityydimme, sanotaan väärä usko auktoriteetteihin on varmasti yksi syy. Mutta onko tämä nyt ollut keino sitten syöttää tätä mikrosirua? Kyllä, ehdottomasti. Se on aivan virallista. Siitä on todisteet, että se on sitä. Ja Bill Gates, joka on tämmöinen rokotusmies, joka ympäri Afrikkaa ja maailmaa niin, antaa tuota rahoja ja varoja näihin rokotuksiin, niin hän on sanonut ihan suoraan, muun muassa hän, että tämä on depopulaatio-ohjelmaa. Samoin Catherine Austin Fitz, joka on USA:n oli tuota tämmöinen roadjiivare, mikä se nyt on asiantuntija, niin hallitukselle. Ne on omassa blogissaan jo 2009 kertonut, että se on, rokotukset on ja varsinkin sikainfluenssa for depopulation. Että päästään eroon lapsista, seuraavasta sukupolvesta ja kaikista sairaista, eli natsimentaliteetti. Mutta jätetään pieni eliitti, joka saa sitten lisääntyä. Siis tämähän on järkyttävä skenaario. Mutta sehän on tapahtunut ennenkin Saksassa, natsimentaliteetti. Ja nyt on Amerikassa natsimentaliteetti. Siellä on 800 tämmöistä concentration campia, siis keskitysleiriä jo valmiina. Sinne menee kiskot ja krematoriot ja kaikki. Ne, jotka arvostelee esimerkiksi hallitusta. Niin nyt tämä uusi DSM, psykiatrinen tautiluokitus, joka tulee keväällä 13 niin kuin viralliseksi, niin siinä jos arvostelet hallitusta, niin sut voidaan panna mielisairaaksi. Jos sä oot ujo, niin sut pannaan mielisairaaksi. Jos sä leikit tyttönä poikien, vaikka autoilla, siis poikien leluilla, niin sut pannaan mielisairaaksi. Sä oot seksuaalisesti häiriintynyt. Siis täysin järkyttävää. Jos sä et ole ehtinyt peseytyä, eli sä haiset hieltä, niin silloin sä oot mielisairaaksi. Siis tää on ihan mieletön. Mutta tällä tavalla saadaan kontrolliin joka ikinen maailman ihminen. Voisiko tässä ajatella, nyt kun on lisääntynyt kauheasti tämä lasten lääkitseminen näillä ADHD-lääkkeillä ja kaikilla muilla, niin kuuluuko tämä samaan sarjaan? Se kuuluu ehdottomasti siihen. Ennen puhuttiin joskus 50 vuotta sitten, että joku lapsi oli vähän villimpi kuin toinen. Tänä päivänä silloin ADHD ja sitten heti psykoparma päälle. Ja nämä lääkkeet nimenomaan eivät auta näitä lapsia, vaan ne tekee entistä pahemmaksi. Jos ajatellaan näitä kummallisia murhia, joita tapahtuu, yhtäkkiä joku iskee puukolla kadulla toista eikä edes tunne. Katsotaanpa, mikä näillä ihmisillä on taustana. Niin mä väitän, että niillä on mikrosiru. Ja ne on koe-eläimiä. Puhutaan vielä hetki vuodesta 2012. Maija-kalenteri päättyy. Povataan maailman loppua. Kerro oma mielipiteesi tähän 2012 asiaan. Mä oon aina sanonut, että mullakin päättyi kalenteri viime vuonna, eikä mitään tapahtunut. Siis periaatteessa niin Maija-kalenteri on Maijojen yksi kalenteri. Niillä oli kaiketti 17 eri kalenteria maataloutta varten ja erilaisia asioita varten, tulevaisuutta varten. Ja se, että se päättyy, niin ei se tarkoita mitään maailmanloppua, koska niissä kalentereissa on myöskin, kerrotaan vuodesta 4000 ja me ollaan nyt 2012 ja muuta. Eli tätä käytetään nyt. Aina tehdään niin, että kun ihmiset saa päähänsä jonkun asian, niin sitä käyttää eliitti hyväkseen. Eli nyt lietsotaan pelkoa. Jokainen meistä tietää, että niin sanottuja maailmanlopun ennustajia on ollut ikuisesti ja eipä ole vielä vaan tullut. Mutta se, mikä varmasti tulee, niin se on man-made katastrofit ja ne voi olla hyvin pahoja. Jopa kolmas maailmansota, jos Amerikka ja Israel hyökkää Iraniin, jolloin Venäjä tulee toiselle puolelle. Ja tänä päivänähän Venäjällä nyt jo kalistelee aseilla tuolla Karjalan rajoilla. Eli nämä on hirveän suuria asioita. Jos ajatellaan Japanin tsunamia ja tätä radioaktiivisuutta,
Nythän suuret lautat on tullut jo lähelle Havaijia ja siellä on Kaliforniassa hyvin monet lapset syntyneet handicappänä ja siis radioaktiivinen säteily. No. Sehän tulee leviämään ympäri. Tämmöistä tulee, mutta se on kaikki man-made. Erittäin mielenkiintoista. Hei, kiitos paljon, että tulit meidän haastatteluun. Kiitos itsellenne. Informaation antaminen on aina tärkeää, vaikka sitä yritetään estää eri tavoilla. Energin aamupojat.